Ilman sipulia. Tulis nää kaikki? Joo, oli. Ai se oli nyt Aura ja kebappia. Joo, kaikki niitä. Etteikö te kuitenkaan yritä mua edelleenkään kiilottaa sen välissä? Ei, meitä koska mä oon oikeesti mun mielenkiinto. Mä oon jonottanut aika helvetin vittu aikaa tässä. Mun mielenkiinto on täällä vittu on tullaan. 40 minuuttia vittu. No niin okei. Mun tekis mieleen vittu hirveet. Vittu poukut polttaa naamaa! Haluat siihenkin Amerikan pannu? Onks kellään vittu pilveä missä? Ei, mutta haluat siihen Amerikan pannu. Mie ollut vittu, voin sanoa suoraan, että me on pilvestä ollut puoli vuotta ilman. No vittu. Tää vituks meni niin tekis mieli olla, mutta ei pysty. No niin, vituks mie tarvitsen Amerikan pannu sen jälkeen pystyy. Ja mie voin sanoa, että täällä on aika monta jolla on pilve. No vittu, jotka kertoo mulle samasta ja suoraan. Kukaan myölle sitä. Veepä kerran hyvät aineet ja överit päälle, sen jälkeen ei kante yhtä testa. Kaikilla on vittu hyvä kama, mut kukaan vaan myölle sitä. Pidetään itsellä nekin vittu hyvä pussi. Mie voi maksaa jos sillä on. Ei ne pysty luopumaan niitä viimeisistä. Tai sit se on vaan se, että me vittu lähdetään huuteleen niistä muille vittu asioita. Eikä mie voi sanoa, että mie maksaa jos sillä on jotain. No voi vittu, älä nyt saataan tollasella niinku Mut sen verran voi sanoa, missä on pilvet? Onks pilve? jos jollain on, niin vettää överit vaan, niin mie voi maksaa. Sen jälkeen ei tarvi puolen vuoteen ainakaan. Näistä asioista ei hirveä. Onks te jotain kannabista? Jossain kellään. Oliko sulla hatsia siitä, vai vedetäänkö vittu omaa käteen vittu sekin reissu? Oi homma. Vittu, no oikein, nekin menee omaan jakeluun vittu. Vittu. Oi saatana. Vittu toi vituttaa kyllä vittu. Ei oo mistään. Ei kehtä. Varmaan jännettä, luulee, että mulla on jotain siviilipoliisia. Joo, mutta jos sillä on, niin... Vittu, Jos sillä on, niin...